No niin, moro vaan kaikki ne meikäläisen nimi on Jantoloksi ja tervetuloa uuteen videopariin. Huomenna treenata keikkaa varten. Joo, huomenna treenataan tosiaan keikkaa varten. Tänään en jaksa treenata. Huomenna sitten on treenipäivä. Treenataan tosiaan tuo keikkaa varten, mikä on 14. päivä tätä kuukautta. Ja. Joo. Huomenna vasta ja kaksi jaksoa putkeen. Et. Joo. Ja tai sitten kiertueen jakso, vaikka kuvaamatta tai jotain. Joo, tänään en jaksa treenata, koska mä verin toin kesäkiertueen ensimmäinen jakso, niin sen takia nyt on sitten huomenna treenipäivä. Et, joo. Joo. Näin on, päätin, että tänään ei ole mitään treenipäivä ollenkaan ja näin on. Joo. Eli tänään ei sitten tehdä treenipäivää ollenkaan. Ja. Näin on. Mut joo, se on sitten moro. Tilaa mun kanava näin maaliskuun kunniaksi. Tila kanava, please. Ei se maksa mitään. Joo, hyvää maaliskuuta teille kaikille ja joo. Maaliskuu on alkanut ja joo, näin on. Hyvää maaliskuuta teille kaikille ja tila mun kanava. Ei se makna mitään. Ja joo.